Meillä on tän illan aiheena näky ja kutsumus. Näky ja kutsumus on hyvin tärkeitä, koska ne myöskin sitten antavat voimaa arkeen ja siinä tehtävässä, mikä Jumala meille on uskonut. Joku sanoo, mä otin oikein tästä semmoisen muistion, määrittelee näkyä niin, että se on Jumalan antama selvä kuva siitä, mitä Jumala haluaa meidän olevan ja myös mitä hän haluaa meidän tekevän. Mä olen sitten itse määritellyt asiaa sillä tavalla, että näky Raamatussa sanotaan, että katso Jumalan karitsa. Katso, minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku tahtoo, mä käyn sisälle ja aterioitsen hänen kanssaan. Näky, se tarkoittaa sitä, että me ymmärrämme tilanteen, ymmärrämme mitä pitää tehdä. Otan esimerkin, että jos täällä näissä tiloissa on jotain, mikä pistää silmiin, että täytyy korjata, niin se piirtyy mieleen ainakin vastuullisilla ihmisillä, että jotain pitää tehdä ja sitten se saa aikaan myöskin toimintaa ja liikettä. Raamatussa puhutaan taivaallisesta näystä. Paavalilla oli taivaallinen näky. Joosef näki unen. Näky ja tämä käsittäminen, se voi tapahtua eri tavalla, mutta olennaista on siinä kuitenkin, että me ymmärrämme, jotain pitää tehdä. Näky voi olla monitahoinen. Ensinnäkin se pitää olla riittävän laaja. Minkälainen näky tarvitaan siihen, että me voidaan tehdä työtä Jumalan tahdossa ja sen mukaisesti. Pienikin näky riittää, mutta usein käy sillä tavoin, että me olemme, tai enimmäkseen käy niin, että me olemme näyssämme liian pieniä. Parhaimmillaan näky on maailmanlaajuinen. Se ei tarkoita, että me toimitaan maailmanlaajuisesti siellä sun täällä. On niitä, jotka Jumala on kutsunut maailmanlaajuiseen työhön, ja se on usein semmoinen pitkän prosessin loppu tai täyteen mittaan astuminen, mutta näyssä ei saa olla liian pieni. Näky koko maailman tarpeesta. Sillä niin Jumala rakasti maailmaa, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi ihan kaikkinen elämä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että vaikka me näemme maailmanlaajuisesti, me myöskin näemme paikallisesti ja henkilökohtaisesti. Näky maailmanlaajuisesta tarpeesta. Ja sitten myös paikallinen näky. Seurakunnat ovat paikallisia. Heillä voi olla maailmanlaajuinen näky. Seurakunnista lähetetään lähetyssaarnaajia eri puolille maailmaa sen mukaan, kun Jumala osoittaa ja armoittaa. Mutta sitten on myöskin oltava henkilökohtainen näky. Ymmärrys siitä, mikä on minun roolini, mikä on mun tehtäväni. Tämä on semmoinen yleinen lähtökohta siihen, että alkaa tapahtua. Mä muistan omalta kohdaltani, miten Jumala alkoi puhumaan. Mä olin ihan muissa kuvioissa, tein bisnestä, niin kuin sanotaan. Jossakin vaiheessa musta alkaa tuntua, että onkohan tässä kaikki. Tarvitaanko jotakin vielä, onko tämä mun elämän tarkoitus? Ja siitä alkoi sellainen etsintä, joka loppujen lopuksi johti siihen, että mä irrottauduin siitä työstä, missä mä olin, niistä tehtävistä, ja sitten ohjauduin lopulta lähetystyöhön. Kaikki eivät sinne lähde, mutta kaikilla tulee olla kutsumus ja näky, ja se osainen voi olla hyvinkin paikallinen. Meidän täytyy ymmärtää, että kun me näemme sen kokonaisuuden, niin se motivoi meitä paikallisesti. Tämä on sellaista ihan yleistä ajattelua. Jos ei ole näkyä maailmanlaajuisesta tarpeesta, evankeliumi on julistettava kaikille kansoille, niin sitten se paikallinenkin työ on hyvin suppea alasta. Helposti masennumme, annamme periksi ja kyllästymme, että ei tästä tule mitään.
Tai vaikka olisi kuin vaikeaa, jos on se näky, joka kantaa, se vie eteenpäin ja sen myötä me saamme voimaa sitten jatkaa. Jumalan voimallinen ase maailman pelastamiseksi on seurakunta. Siinä puhutaan siitä paikallisesta näystä ja mä haluan paikallisesta seurakunnasta ja näistä toiminnoista, jotka sisältävät tällaiset järjestöt myöskin jotakin sanoa. Seurakunta ei ole perustettu omaa itseään varten. Siis me emme ole niin kuin omien tärkeyksiemme ympärillä. Se ei ole tarkoitus. Vaan tarkoitus on, että seurakunta on varustettu ja seurakuntaa varustetaan sitä varten, että me voimme suorittaa sitä kutsumusta, joka Jumala on antanut kaikille uskoville. Ja se usein kanavoituu sitten seurakunnan tai järjestön kautta eri tahoille. Eräs sellainen lähetysmies, Toimi Yrjölä, joka on muuten hyvin merkittävässä roolissa ollut siihen vaikuttamassa, että mä itse ohjauduin lähetystyöhön vaimoni Orvokin kanssa. Toimi Yrjölä saarnasi eräässä suuressa seurakunnassa tuossa lähellä, ja siellä hän kertoi, hän oli juuri tullut Kalimantanilta, eli Indonesian Borneolta, ja mä tein siihen aikaan bisnestä ja istuin siellä aina sillä parvekkeella turvallisen etäisesti, ja kävin siellä näyttäytymässä, että pidetään nyt kunnon uskovien kirjoissa, ainakin suurin piirtein. Ja sieltä hän paukutteli suoraan, että siellä te istutte vaan ja kotona mukavilla sohvillanne ja ihmiset hukkuu Borneolla, Kalimantanilla. Oletko valmis antamaan loppuelämäsi Jumalalle? Se oli puhuttelu minulle. En arvannut, että alle 10 vuotta, vai oliko tasan 10 vuotta eteenpäin, mä seisoin pienessä viidakkovirran varrella olevassa kylässä ja julistin evankeliumia indonesian kielellä. Olin sitä opetellut. Sinne oli vaivalloinen matka. Sinne mentiin loppujen lopuksi, ei edes veneellä voinut moottoria käyttää, vaan semmoisilla sauvoilla työntäen mentiin, että päästiin eteenpäin. Ja siellä oli odottamassa joukko. Se oli merkittävä tapahtuma. Tosin sain siitä jälkiseurauksena giardea, koska join keittämätöntä vettä ja syötiin villisikaa, mutta minä en muista niitä. Minä muistan ne ihmiset, jotka katsoivat. He olivat erityisesti, ne oli semmoisia siirtolaisia Jaavan saarelta ja he olivat oikein niin kuin, syvällä epäjumalan ja henkien palveluksessa. Ja se oli aiheuttanut, että siellä oli hyvin paljon mielenvikaisuutta. Ja näin silloin, että maailma on täynnä ihmisiä, joille riittää yksi ainut jae. Sillä niin Jumala rakasti maailmaa, että hän lähetti ainokaisen poikansa. Me käymme raamattukouluja ja se on tavattoman hyvä asia. Täytyy muistaa, että Jumalan sana on voimallinen tekemään sen, mitä varten se on lähetetty. Se on aivan erilaista sanaa kuin mitä me puhumme keskenämme. Se on dynaaminen, muuttava, uutta luova sana. Ja sana, kun lähtee liikkeelle, se saa aina aikaan sen, mitä varten se on lähetetty. Siellä kylässä tuli useat ihmiset uskoon ja me koimme, että Jumala oli astunut sen kylän kohtaloihin. Jumalan henki vaikutti meidän keskellämme. Eikä siihen aikaan mun indonesian kielenikä ollut kauhean sujuvaa. Mä olin juuri kielikoulusta lähtenyt liikkeelle, mutta kun oli jano sydämessä, ihmiset ottivat vastaan. Näky siitä, että siellä tarvitaan evankeliumia. Toimi Yrjölä sanoi, että Jumalan kunnia on korkein motivaatio lähetystyölle. Mä luen sen tästä oikein tarkkaan. Tämä on englannin kielinen, enkä halua sanoa siinä niin kuin muistista. Pointti, eli tämä ydinkohta on se, että hänen luomansa ihmiset elävät erossa Jumalasta. Ja meidän tulee mennä Jumalan kunnian vuoksi näiden ihmisten keskuuteen.
toinen puoli tässä asiassa on se, että Kristuksen rakkaus, se mitä hän teki Golgatalla, se vaatii. Vain siellä Golgatalla, sen perusteella me voimme löytää ihmiskunnalle sovituksen. Kaikkien kristittyjen, kaikkien uskovien tulisi tulla oikein täytetyksi tällä näyllä lähetystyön tarpeesta. Ja jatkan siihen, että se on asia, josta ei neuvotella. Se on sellainen asia, josta se on niin. Meidän tarkoituksemme, kokonaistarkoituksemme on tuoda Jumalan kunniaa oman elämämme kautta ja aina kansojen keskelle. Isän sydämellä ovat kansat ja siitä näystä mä haluan puhua ja se näky on se, mikä ajaa eteenpäin ja sillä on aina siunaus. Ja meidän täytyy muistaa, että siunaukset eivät ole sitä, että meillä on helppo elämä. Kun Abraham lähti Jumalan kutsusta luvattua maata kohden ja pääsi sinne, hän joutui vaikeuksiin. Se oli nälänhätää, kuivuutta, mutta ei se tarkoita, että hän ollut siunattu kaiken aikaa. Jos sinä seuraat Jumalan tahtoa ja koet vaikeuksia, se on oikeastaan vähän varmempaa, että sä oot silloin Jumalan tahdossa. Helppo, tommonen easy going elämä, vaivaton elämä, se ei välttämättä vie eteenpäin. Meidän tulee tulla täytetyksi sillä varmuudella, että lähetystyö ja evankeliointi ovat korkein tarkoitus elämässämme, jatkaa Toimi Yrjälä. Kysymys ei ole siitä, minkälaisia uhreja me keräämme seurakunnasta. On hyvä, että kerätään varoja, mutta se ei ole se ydinkohta. Kaikki ovat kutsuttu jakamaan tätä sanomaa pelastavasta Jeesuksesta ja tulla hänen välikappaleekseen, niin että Jumalan rakkaus saa mennä kaikkien kansojen keskuuteen. Tämä on se ydinajatus, joka on hyvä muistaa. Jos me emme pidä tästä kiinni, me menetämme seurakuntina olemassaolomme oikeutuksen. Seurakunnat ovat Jumalan välikappaleita evankeliumin eteenpäin menemiksi. Toki ne myöskin varustavat ja uskoon tulleita ja myöskin siinä on tämä seurakuntayhteys, erilaiset asiat, me vaalimme Jumalan suhdetta, mutta kaikki tämä palvelee sitä tarkoitusta, että me voimme mennä ja tuoda Jumalan kirkkautta ihmisten keskuuteen. Sitä sisältää myöskin seurakunnan erilaiset palvelutehtävät. Siis tämmöinen polttopiste näissä paikallisissa seurakunnissa on niin, että me löydämme Jumalasuhteen, vaalimme sitä. Sitten myöskin meillä on tämmöinen uskovien yhteys. Samoin me kasvamme opetuslapseksi, tulemme opetuslapseutetuksi, vaikea suomalainen sana. Ja sitten myöskin me palvelemme ja nämä asiat sitten edistävät sitä varsinaista päämäärää, lähetystyö ja evankeliointi. Haluan tässä yhteydessä tehdä eron, ne on samanarvoisia asioita, mutta usein sekoitetaan nämä kaksi termiä, evankeliointi ja lähetystyö. Evankeliointi on sitä, mitä teemme oman kulttuuri- ja kieliryhmämme keskellä, omien ihmistemme keskuudessa. Lähetystyö on sitä, että evankeliumi viedään yli kieli- ja kulttuurirajojen niille ihmisille ja vielä mieluiten sellaisten kansojen ja ihmisten keskuuteen, jotka eivät ole koskaan kuulleet. Yleisesti ottaen seurakunnat suhtautuvat lähetystyöhön, niin kuin siellä on nyt, olen puhunut näistä 5 tarkoituksista, joka on Jumalasuhde, ihmissuhteet, hengellinen kasvu, palvelu ja lähetystyö. Niin seurakunnissa on yleisesti ottaen suhtaudutaan lähetystyöhön, että voidakseen olla niin kuin täysikelpoinen seurakunta, niin täytyy olla pieni viipale myöskin lähetystyötä. On meilläkin lähetystyötä, ainakin me kannatamme. Mutta seurakunnan olemassaolon tarkoitus on evankeliumin vieminen eteenpäin. Silloin se on siellä keskiössä, eikä jossain reunan tai viitekehyksissä. Se on se koko ajava voima saada evankeliumia lähellä ja kauas olevien ihmisten keskuuteen.
Meillä on inhimillisesti taipumus unohtaa se, mikä ei ole silmien edessä. Me olemme sidotut aikaan ja paikkaan, ja jos emme näe siitä mitään varsinaista hyötyä, niin me unohdamme sitten mieluummin sellaiset asiat ja keskitymme niihin, jotka ovat täällä vaikuttamassa. Jos se menee liian pitkälle siihen suuntaan, niin siitä on sitten semmoinen jähmettävä ja kahlitseva, rajava seuraus ja varsinainen tarkoitus unohtuu. Henkilökohtainen näky, siis näky maailman tarpeesta, näky seurakunnan tarpeesta ja henkilökohtainen näky siitä, mikä on minun roolini. Yksilöihmiset, joilla on kutsumus ja myöskin varustus, armoitus erilaisiin tehtäviin. Efesolaiskirjeen 4. luvun 11 jakeessa puhutaan, sitä sanotaan englannin kielellä fivefold ministries. Se on erilaiset tämmöiset palveluarmolahjat, joka sisältää apostolisen uutta uria avaavan toiminnan. Sen armoituksen mukaan siihen on tietyt henkilöt. Sitten on olemassa profeetat, joilla on kyky nähdä olennainen asioista ja nähdä myöskin asioita eteenpäin. Ja sitten on evankelistat, joilla on se sisimmän palo, se kyky ja halu voittaa sieluja. Mutta aika hauska nähdä joskus evankelista, kun se armoitus pelaa, vaikka saarna menisi ihan, tai julistus menisi, että ajattelee, että mitäs tuossa nyt on, niin kun se armoitus pelaa ja toimii, niin tämä sana kuitenkin, koska se on Jumalan sana, se vaikuttaa ja ihmisiä tulee uskoon. Armoitus on tavattoman tärkeä, se on tänäkin päivänä myöskin hyvä muistaa. Sitten on pastorit, jotka paimentavat ja varustavat laumaa, ja on myöskin opettajat, jotka opettavat. Tässä ei ole sitten merkitystä sillä, että mikä on tärkeämpi. Kaikki ovat yhtä tärkeitä. Kaikki Jumalan palvelus on tärkeää, kun se tehdään puhtaasta sydämestä ja Jumalalle. Mä haluan kaikille, jotka mua kuulee, sanoa, että me liian paljon ajattelemme siitä, että kuka on täysiaikainen ja kuka on sitten osa-aikainen Jumalan palvelija. Mä haluaisin tuoda semmoisen asian esiin, että voit olla 100% Jumalan palvelija, vaikka sä et saisi ikinä palkkaa mistään kristilliseltä järjestöltä tai seurakunnalta. Se on asenne. Se on sydämen asenne siitä, että minä haluan koko sydämestäni palvella Herraa. Kun sulla on se asenne, niin sä olet 100% Jumalan palvelija. Sinne, minne sinä pääset, eivät ehkä muut pääse. Eivät ainakaan pastorit. Työelämään, koulumaailmaan, ne voivat käydä siellä liike-elämään. Siellä on sellaisia kontakteja ja siellä on sellaisia yhteyksiä, jotka on vain siellä palvelevien saavutettavissa. Mä haluaisin tässä vielä sanoa, että kukaan ei ole vapautettu sanoman viemisestä. Me tapamme erikoistua, on olemassa tilastotieteilijöitä, on olemassa niitä, jotka ovat hyviä jossakin tietokonejutuissa tai jossain muussa, mutta kaikilla meillä on velvoite julistaa evankeliumia. Sillä tietokoneenkin äärellä voi sitten tavoittaa ihmisiä. Siitä on syntynyt nettievankeliointi. Jopa niin, että se on tavattoman tehokasta. Nyt me olemme katsoneet näky, joka on maailmanlaajuinen ja se kattaa koko ihmiskunnan Jumalan rakkauden kohteena. Sitten me olemme katsoneet, mikä on seurakunta. Paikallinen seurakunta tarvitsee näyn ja kutsumuksen. Mä olen sanonut, että jokaisella seurakunnalla on oma DNAnsa, oma mandaatti, johon Jumala on tarkoittanut. Itse olen kansainvälisen seurakunnan pastori ja olen perustanutkin niitä 2 toistaiseksi. Ja se kohdistuu niihin ihmisiin, jotka tulevat kaikkien kansojen keskuudesta. Käytännön syistä se on englanninkielistä pelkästään. Sitten kun työ kasvaa, niin siinä voi tulla myöskin sen maan kansankielistä, täällä suomenkielistä työtä. Mutta usein ne seurakunnan siellä käyvät ihmiset
ovat hyvin vaihtuvia. Muistan, kun Espooseen perustin seurakunnan, Espoon kansainvälisen seurakunnan, niin 3 vuoden aikana vaihtui 75% seurakuntalaiset. Se pitää rukouselämän vilkkaana, kun ei ole mitään takeita, että nämä on pysyviä jäseniä. Jotkut oli 3 kuukautta, jotkut 3 vuotta. Jos liian kauan odotteli, kävi sillä tavoin, että sitten kun ajattelin, että tämä on oikein hyvä tyyppi, että pitää saada johonkin tehtävään, niin menen tervehtimään. On käynyt jo monta viikkoa kokouksissa, monta kuukauttakin ehkä. Niin hän sanoi, että pastori, oikeastaan minun on pitänyt tulla puhumaan. Mä olen 2 viikon päästä lähdössä toiseen maahan. Voisitko rukoilla ja siunata, että Jumala auttaa sielläkin maassa. Silloin minä opin, että kannattaa luottaa siihen Pyhän Hengen intuitioon, että Jumala osoittaa ne ihmiset, jotka sopivat kuhunkin palvelutehtävään. Me olemme suomalaiset joskus hitaita ja minä opin sen sitten karvaasti. Ja mieluummin tehdä jotain, kuin että ei tee virheitä ollenkaan. Virheiden pelosta, väärien valintojen pelosta ei kannata jättää tekemättä asioita. Sama on myöskin, kun mä ajattelen kutsumusta, henkilökohtaista kutsumusta. Jumala kunnioittaa, jos me koettelemme häntä, joka on turvansa pannut Herraan, ei joudu häpeään. Nyt kun mä puhun näystä ja tämmöistä abstrakteista asioista, niin niitä on vaikea ehkä hahmottaa, ne on yhtä kokonaisuutta, mutta mä ottaisin esiin sellaisen perusajatuksen, että on olemassa näky, sitten on olemassa motivaatio, joka seuraa sen näyn sisäistämisestä, ja myöskin sitten kutsumus, joka tarkoittaa sitä, että me tiedämme, mikä on meidän tehtävämme. Sitten mä haluan edetä siihen, mitä näky on sellaisessa raamatullisessa mielessä, Jumalta saatu näky. Näky, jo hiukan viittasinkin siihen, se on jotain sellaista, että me näemme ja ymmärrämme, mitä tulee tehdä. Yksi mun sellaisia suosikkisaarnoja on katso 3 kertaa. Ensimmäinen on katso Jumalan karitsa, joka tarkoittaa sitä, että mä näen Herran pelastajanani. Se on ensimmäinen asia, joka pitää nähdä. Ja sitten myöskin, jos on luopunut tai luopumassa, niin tulee ymmärtää, että Herra on jo kolkuttamassa ulkopuolella meidän sydämemme ovella, ja meidän tulee etsiytyä ja tehdä parannusta. 3. asia siinä näkemisessä on maailman lähetys. Myöskin me emme oikeastaan voi vetää maantieteellisiä rajoja. Me liikumme ja toimimme maantieteellisesti, mutta Jumalalle kaikki ihmiset ovat samanarvoisia. Jossain myöhemmässä vaiheessa annan vähän tilastoja, mutta yksi asia, mikä nyt jo tulee mieleen, on se, että tiesittekö, että kaikkialla seurakunnat maailmassa, niin keskimäärin, kun ne antavat jonkun määrän tuloistaan sitten uhreissa, niin siitä, jos otamme 1 euron, taitaa olla, että se on 100 euroa. Joo, 100 euroa. Niin siitä ehkä muutama euro käytetään lähetystyöhön. Muutama prosentti. Mutta tavoittamattomien heimojen työhön käytetään vain 5 senttiä siitä 100 eurosta. Se on niin kuin heitettäisiin vähän liikoja. Muutama kolikko. Mä oon joskus ajatellut sitä muuten, että kun kokouksessa joskus on ihmisiä, jotka on niin nukkuvat paikoillaan, täällä ei onneksi sellaisia ole. Mulla olisi kourassa semmoinen kasa kolikoita. Mä heittäisin lattialle. Mä oon muuten joskus tehnyt sen kuumissa maissa, kun ihmiset nuokkuu, kun on kuuma. Niin mä oon huomannut, että kaikki herää. Raha motivoi. Ihmiset herää heti, kun ne kuulee rahan äänen. Raha on sitä, jota me sijoitamme niihin asioihin, joita me pidämme tärkeänä, joka meitä kiinnostaa. Jos me ajatellaan sitten lähetystyötä ja seurakuntaelämää, niin ei saa olla, niin kuin mä sanoin, että se on joku viite tai kehällinen asia. Se tulisi olla keskeinen ja se tulisi myöskin olla sellainen asia, johon me satsataan.
koska se asia on Jumalan sydäntä lähellä. Te näette, että samalla kun mä puhun, niin mä haluan samalla välittää näkyä siitä, että uusien alueiden ja kansanryhmien tavoittaminen on tavattoman tärkeä asia. Vaikka me toimimme täällä, tässä maassa, paikallisesti, suinkaan mitään muuta tällaista evankeliumin työmuotoa väheksymättä. Siis näky tarvitaan. Sitten motivaatio. Motivaatio on sellainen asia, joka ajaa meitä eteenpäin. Se on semmoinen eteenpäin ajava voima. Kysyisin, että mikä meitä motivoi? Hengellisessä työssäkin voi olla erilaisia motivaatioita. Ja vaikka olisi kuin aidot motivaatiot, ne voi sekoittua. Siihen tulee semmoista inhimillistä. Mä palauttaisin teidän mieleenne sen tilanteen, kun Pietari oli palvellut Herraa jo monta vuotta. Sitten Jeesus otettiin kiinni, ristiinnaulittiin. Pietari oli kiroillen kieltänyt mestarin. Sitten on siellä Galilean meren rannalla, että minä lähden kalaan, palaan entisiin hommiin. Se oli toisin sanoen. Ja siellä oli muutamia opetuslapsia hänen mukanaan. Nyt sitten Pietari vihdoinkin tajuaa, että siellä on mestari rannalla, koska Johannes sanoi, että se on Herra. Ja silloin Pietarilla syttyi se vanha into ja hän varmaan teki 100 metrin ennätyksen, kun hän ui rantaan. Ja sitten siellä oli, mutta ei uskaltanut oikein mitään kysellä. Hän tiesi, että Jeesus on siinä. Hän muisti, missä hän oli epäonnistunut. Se mies, joka oli eturivin mies, joka oli aina suunapäänä, joka aina oli sana valmiina, hänellä olivat jollakin tavoin sanat hukassa. Mutta mestari ei syyttänyt häntä. Mestari kysyi, Pietari, rakastatko minua? Simon, rakastatko minua? Ja siinä oli vanha Pietari jälleen, totta kai mä rakastan enemmän kuin muut. 3 kertaa se kysymys kun tuli, niin sitten hän sanoi 3. kerralla, Herra, sä tiedät kaiken. Sinä tiedät, kuka minä olen. Sinä tiedät, että mä petin. Sitä ei siihen kirjoitettu, mutta se oli varmasti mielessä. Ja kun sitten Herra sanoi hänelle, että paimenna minun laumaani, niin tästä näkyy selvästi, että korkein palvelemisen motiivi on rakkaus mestaria kohtaan. Monta kertaa me lähdemme hyvin liikkeelle, mutta sitten kun me ajatellaan sitä, tulee kaikenlaisia intressejä, inhimillisiä tavoitteita, kilpailua, niin loppujen lopuksi me ollaan siinä tilanteessa, me nähdään, että se meidän motivaatio on sekoittunut erilaisiin inhimillisiin vaikutteisiin. Siinä vaiheessa meidän täytyy mennä jälleen ristin juurelle. Meidän täytyy saada kohdata meidän mestarimme, pelastamme sellaisena kuin hän on. Saada se alkuperäinen kutsumus. Alkuperäinen kutsumus heräämään jälleen. Ja se tapahtuu ainoastaan mestarin seurassa. Pietarin kutsu ja motivaatio uudistui, kun hän kohtasi Herran ylösnouseena. Monet julistavat evankeliumia, niin kuin Paavali sanoi, jopa kateudesta. Toiset erilaisista kunnianhimoisista pyyteistä. Taas sitten se saattaa hiipua se alkuperäinen motivaatio ja sitten tulee rutiini, sellainen tottumus. Se ensikertaisuuden, se ensirakkaus, se sellainen palo sisimmässä, se hiipuu. Ja siitä juuri nuhdeltiin seurakuntaa Efesossa, tai Efeson seurakuntaa, kun ilmestyskirjaa luemme. Se minulla on sinua vastaan, että olet hyljännyt ensirakkautesi. Herra haluaa, että meidän motivaatiomme on puhdas ja että me siinä voimme niin kuin säilyttää sen asian kirkkaana mielessä, että ketä me palvelemme, miksi me toimimme. Ja silloin tämä meidän
palvelemisemme, siitä tulee semmoinen voimakas eteenpäin näyn ajama toiminta, jossa me saadaan nähdä, kuinka Jumala toimii. Itse mä ajattelen, että joka ikinen hetki, kun mä olen tämmöisessä julistajan paikalla, se on ainutlaatuinen, se on ainutkertainen. Te olette nyt tässä kokoonpanossa, eikä koskaan enää. Aina on erilainen tilanne. Ja tämä hetki on hetki, jossa Jumala haluaa puhua. Katsotaan sitä sitten videon kautta tai ollaan livenä paikalla. Jumala haluaa puhua, Jumala haluaa herätellä. Herran henki on läsnä ja hän haluaa meitä uudistaa meidän näyssämme, niin että meidän motivaatiomme myöskin on puhdas ja selkeä ja kirkas. Sitten on kutsumus. Se on sellainen kolmas seikka tässä abstraktissa kokonaisuudessa. Jos joku lähtee julistamaan sanaa sen tähden, että hänen ihailema henkilö tai arvostamansa henkilö kehottaa häntä lähtemään, tai sitten jossakin raamattukoululla voi olla joku, ei tiedä mitä muuta tekisi, niin menee sitten kaiken, no hyvä kun menee raamattukouluun joka tapauksessa, mutta että se ajatus, lähtökohtainen ajatus on, että siinä ei ole kutsumus. Muistan, kun Jumala kutsui minua mun omasta elämän ja ammattikuvioista, niin se ymmärrys, mikä minulla oli, että se kutsu koeteltiin. Kutsu koetellaan aina. Jos me lähdemme lähetystyöhön, ennemmin tai myöhemmin tulee se tilanne, jossa meidän kutsumme koetellaan. Tulee vastoinkäymisiä. Ystävät voivat unohtaa. Voin sanoa, että lähetystyössä on yksinäisiä hetkiä, jolloin tuntuu, että kaikki ovat unohtaneet. Ja kyselet itseltäsi, mitä minä täällä teen? Sairautta, ryöstöjä. Kukaan ei ole suojaton, tai kukaan ei ole niin turvattu, etteikö voi jotain tällaista tapahtua. Sitä ollaan mekin koettu. Meidän kotimme putsattiin täysin sillä aikaa, kun mä olin julistamassa sanaa seurakunnassa suuren kaupungin toisella puolella. Olin 3 tuntia poissa. Sillä aikaa koti tyhjennettiin täysin. Jos ei ole vahvaa kutsumusta, jos ei ole sellaista sisimmän tietoisuutta siitä, että Jumala on kutsunut ja asettanut, sitten tullaan maitojunalla kotiin. Eikä tarvitse mennä niin kauaskaan. Joku tehtävä, seurakunnassa on paljon palvelutehtäviä, siivoamista, paikkojen putsaamista, käsin tehtävää työtä. Se on kaikki Jumalan palvelemista. Motivaatio ratkaisee. Kaikki, minkä teette, tehkää se kuin Herralle, niin sen mukaan me saadaan palkka. Se tulee Paavalin kirjeestä selvästi esille. Kaikki, mitä tehdään, tehdään kuin Herralle. Muistan, kun mä tajusin sen, että Jumala on kutsunut evankeliumin työhön ja mä oon malttamaton yhäkin vieläkin. Ja mä haluan aina, että se tapahtuu tässä ja nyt. Se on mun sellainen niin kuin mentaliteetti. Ja sitten ei alkanutkaan tapahtua. Meni vuosi toisensa jälkeen. Ja mä jatkoin entistä kuviota, entistä työtä. Ja mulla katosi motivaatio täysin. Sitten mä ymmärsin Raamatusta, että kaikki mitä tehdään niin kuin Herralle. Mä aloin tekemään sitä työtäni niin kuin mä palvelisin Jumalaa. Sillä asenteella. Ja mä aloin kokea siitä siunauksia. Kutsumus, tietoisuus siitä, että olemme missä vaiheessa elämääni ja palvelutehtävää hyvänsä. Se, että mä teen sen koko sydämisesti, se antaa ihan toisenlaisen sisällön siihen toimintaan. Jos me kadotamme sen motiivimme, kadotamme sen tietoisuuden, että tämä on mun paikka tässä ja nyt ja tästä eteenpäin, niin silloin on vähän huono tilanne. Mun tuli mieleen sellainen ihan vanha
kokemus, ei oma kokemukseni, mutta eräs henkilö kertoi, mitä hän meni pikkupoikana isänsä ja perheensä kanssa johonkin ulos syömään. Siihen aikaan tämä perhe oli hyvin varaton, isä joutui tekemään kovasti työtä, mutta se oli muistaakseni joku hääpäivä tai tällainen, että siinä oli vuosikymmeniä sitten mennyt, parikymmentä vuotta. Ja sitten siellä oli hyvin ynseä tarjoilija, jota ei meinannut millään saada liikkeelle, ja se palveli hyvin niin kuin silleen tylysti. Niin sitten tämä isä otti ja pyysi sen tarjoilijan ja sanoi, että tiedätkö, mä olen tehnyt monta kuukautta töitä, että mä voin tuoda perheeni juhlistamaan tätä meidän merkkipäivää. Mutta mä näen, että sun asenteessa, sulla on kielteinen asenne, sä et selvästikään nauti työstäsi ja sä purat sen asiakkaisiin. Mä teen sulle ehdotuksen, vaihda asenteesi, muuta asenteesi tai vaihda työpaikkaa. Minusta se sisältää hyvän ajatuksen. Mitä hyvänsä asiaa, jos me ajattelemme, teemme kuin Herralle sen, palvelemme sillä mielellä, että me teemme parhaamme, me koemme siitä iloa. On se sitten vaikka vessanpytyn putsaamista. Paavali oli tottunut valvomisiin, paastoihin, kaikkeen näkemään vaivaa. Siellä jossain hän sanoi, että en voinut olla tottelematta taivaallista näkyä. Se näky ajoi häntä eteenpäin. Se motivoi häntä. Ja hän oli tietoinen. Jumala oli kutsunut hänet pakanain apostoliksi. Minkälainen on sitten elämää muuttava näky? Ehkä me voidaan siitä puhua sitten seuraavassa jaksossa. Jatkasin vielä hiukan siitä, kun ihmisillä on erilaisia käsityksiä siitä, millainen on näky. Meillä tulee heti mieleen, että joku katselee niin kuin filmejä. Olen myöskin sellaista näkyä itse nähnyt, jossa kodin olohuoneessa se vaihtuu se maisema. Huonekalut häipyy ja mä siirryn Herran viinitarhaan, sen Raamatun Matteuksen 20. luvun kertomus viinitarhasta ja sen työmiehistä. En kuitenkaan sitä nyt lähde kertomaan, vaan viittaan siihen, että eri tavalla voidaan nähdä ja ymmärtää. Joku voi saada näyn lukemalla kirjaa. Se oli minulle sellainen pysähtymisen hetki ja kosketuskohta. Niin kuin kerroin, olin aikoinaan, tein bisnestä ja sitten erään kerran kiireessä, niin mulla on paljon kirjoja, koska mä oon aina rakastanut lukea kirjoja. Kun vaan aikaa tulee ja on sille voimia, niin mulla hyvin äkkiä aika menee kirjojen kanssa. Menin kesken päivän käymään kotona ja mitään ajattelematta nappasin yhden kirjan sieltä hyllystä ja mies, jota Jumala käyttää, Oswald J. Smithin vanha kirja, mä en tiedä onko sellaista enää olemassakaan myynnissä, mutta hän oli semmoinen lähetysmies ja hän oli mies, joka kertoi näkynsä pohjalta niistä asioista, mitkä on tärkeitä. Ja kun mä luin sitä kirjaa, mä peruutin loppupäivän ohjelman ja mä aloin lukemaan sitä kirjaa, se puhutteli minua. Ja se oli yksi tärkeä vaihe mun prosessissa, että mulla syntyi näky omasta kutsumuksesta, maailman tarpeesta ja siitä, mitä Jumala haluaa tehdä. Se voi tulla siis joko sanan julistuksen,
profeetallisen rukouksen tai tällaisen ihan henkilökohtaisen profetian kautta, taikka sitten joku voi nähdä ihan niin kuin visiona asioita. Sillä ei ole loppujen lopuksi mitään väliä, millä tavalla sen näyn saa, mutta sillä on väliä, että se näky tulee Jumalalta, eikö totta? Ja sitten milloin sellaisen näyn saa? Tiedän henkilön, joka on 4-vuotiaana tiennyt, että hänestä tulee lähetyssaarnaaja. Joku saa kutsumuksen, kun tulee uskoon, tai kun täyttyy pyhällä hengellä, tai jossain rukoushetkessä on sellainen voimallinen kosketus, ja silloin syntyy ymmärrys siitä, että Jumala tarkoittaa minut tähän tehtävään. Siis sillä ei ole väliä, että miten ja missä vaiheessa se tulee. Tärkeintä on, että se näky on, koska se näky kantaa ja se kutsumus kantaa. Niin kuin sanoin, voidaan ajatella, että se on samaa kokonaisuutta ja sen perusteella sitten se sisäinen tietoisuus vahvistuu siitä, että mulla on kutsumus, mulla on tehtävä. Yksi varoitus mun täytyy antaa sitten. Näystä voi tulla epäjumala. Sydämen alttari, sillä tulee Kristuksen olla se korkein. Jos käy niin, että näky ajaa ohi Kristuksen, niin silloin niinkin voi käydä. Niin silloin on syytä tarkistaa, että mikä on tärkeysjärjestys. Ihan samalla tavalla, jos rinnastaa se johonkin muuhun tilanteeseen, ihmiset hakevat parantumista kaikin mahdollisin keinoin, ja se on tietysti tärkeää. Esimerkiksi kokoustoiminnassa, jos se parantuminen on tärkeämpi kuin parantaja, niin silloin ollaan niin kuin väärässä arvojärjestyksessä, eikö totta? Sama on näyn suhteen, näky on tärkeä, se on eteenpäin ajava voima ja henkilökohtainen kutsumus ja tietoisuus siitä, mitä tulee tehdä, mutta täytyy muistaa, että keneltä tulee näky, kuka on kutsuja, kuka on Herra ja kuka on se, joka tottelee. Abraham ymmärsi, Jumala kutsui ja sitten hän lähti. Nyt sitten mä haluaisin vetää tähän toiseen sessioon johtoajatuksiksi Luukkaan evankeliumin 24. luvun jakeet 45-49. Mä olen joskus näistä päiväkausia puhunut, nyt mä puhun sen yhdessä sessiossa. Jeesus oli opetusta lasten kanssa ylösnousemisen jälkeen ja sitten hän 45. Silloin hän avasi heidän ymmärryksensä käsittämään kirjoitukset. Ja hän sanoi heille, niin on kirjoitettu, että Kristus oli kärsivä ja 3. päivänä nouseva kuolleista. Ja että parannusta syntien anteeksi saamiseksi on saarnattava hänen nimessänsä kaikille kansoille, alkaen Jerusalemista. Te olette tämän todistajat. Katso, minä lähetän teille sen, jonka minun isäni on luvannut, mutta te pysykää tässä kaupungissa, kunnes teidän päällenne puetaan voima korkeudesta. Henkilökohtaisesta kokemuksesta voin sanoa, että mun ymmärrykseni oli se, että mun tulee kokea se voimalla, Jumalan pyhän hengen voimalla täyttyminen niin, että minä sitä koskaan epäilen. Ennen kuin voin lähteä suorittamaan sitä tehtävää, minkä Jumala on varannut. Ilmeisesti mulla oli kuitenkin semmoinen sisäinen tietoisuus. Muistan, että 15-vuotiaana jo olin tuolla muuallakin Suomessa matkoilla ja saarnailin siellä. Sitten tuli vuodet ja itse asiassa 30-vuotiaana vasta 15 vuotta myöhemmin alkoi se lopun elämän sitoutuminen, jota on nyt sitten jatkunut enemmän kuin 30 vuotta. Ja Jumala on vienyt eteenpäin, mutta mä tiesin, että minun tulee täyttyä voimalla korkeudesta. Jumalan pyhän hengen täyteys. Ja se oli mulla kipeä kysymys. Ja se oli asia, jonka mä tiesin, että se estää. Sitten mä tajusin, että Jumala, joka kutsuu, on myöskin voimallinen varustamaan. Tämä liittyy ehkä näyn 3. osaan, mä ehkä siitä puhun vähän enemmän. Mutta nyt jos me ajattelemme, että mikä on tämmöinen elämän käänteen tekevä näky, se lähtee siitä, että meillä on semmoinen taivas hetki, sellainen kohtaaminen, jossa me tajuamme, että nyt Jumala puhuu, nyt on kuunneltava. Näky, selkeä näky.
joka kantaa yli vaikeuksien vastusten. Ja vaikka kaikki muu vietää siinä ympäriltä, näky on se, joka kantaa. Mooses, hänestä sanotaan hebrealaiskirjeen 11. luvussa, että hän kesti, koska hän ikään kuin näki. Ja Mooseksella oli valtava tehtävä. Kuitenkin hän kesti, koska hän ikään kuin näki se, mitä luvattu on. Jos me ajattelemme Raamatun henkilöitä, Mooses, johon mä äsken sanoin, siellä toinen Mooseksen kirja luvussa 3 ja siitä näistä alkujakeista. Mooses oli silloin jo ollut 40 vuotta sivussa. Hän oli omin kyvyin ja voimin pyrkinyt sitä sisäistä kutsumustaan, jonka hän tajusi itsellään olevan, pyrkin toteuttaa ja siitä tuli fiasko. Se tauon aikana kerroin, että miten kun aikoinaan mulla oli kova halu viedä asioita eteenpäin, mä tiesin, että jotain täytyisi lähteä viemään ja mä koitin sitä inhimillisin keinoin ja lopulta kun mä annoin periksi sitten ajattelin, että ei se koskaan toteudu, niin sitten se vasta alkoi toteutumaan. Se on merkillinen paradoksi, että me yritämme omin keinoin asioita viedä eteenpäin, niin siitä ei koskaan tule hyvää jälkeä. Mutta sitten kun me opimme odottamaan ja antamaan Jumalan ajan ja Jumalan ohjaavan, annamme Jumalan ohjata meitä, niin sitten alkaakin tapahtumaan. Ajallaan Jumala tekee asioita. Sitten se usein käy niin, että kun me emme enää odota, sitten Jumala alkaa toimia. Ja oikeastaan se on aika loogista ymmärtää. Jumala ei salli, että me sähläillään hänen suunnitelmissaan. Jos me ruvetaan niitä liikaa omilla innoilla ja keinoilla sekoittamaan, niin eihän siitä tule kuin vahinkoa. Jotkut haluaisivat olla väkeviä parantaja evankelistoja, ja että kun minä sanon sanaa, niin sitä kuolleet herää. Ne on hengellisiä aseita, kaikki nämä tämmöiset armolahjat. Ja menee vähän ohi tästä aiheesta, mutta näin sanottuna, niin ei lapsille anneta aseita. Ainoastaan sitten, kun tietää, miten niitä käytetään, eikö totta? Sehän on vaarallinen lasten käsissä. Tapahtuu onnettomuuksia. Samalla tavalla hengellisille lapsille. Se voi olla se armotus siellä, mutta ei niitä anneta leikkikaluksi, vaan käyttöä varten. Mooses oli jo kaikkensa unohtanut. Siellä hän paimenteli appensa lampaita ja sitten koko päivän hän oli ollut ja hän pani merkille, että mites toi pensas, on tavallista, että niitä syttyy palamaan. Kyllä, jotka erämaassa ovat olleet, niin tietävät, että tapahtuu, että itsestään syttyy palamaan. Australian puskapalot syntyy usein sillä tavoin. Niin se on kuitenkin omituinen, miten tuo puska, kun se palaa, mutta ei se kulu. Siinä on jotain omituista ja sitten hän sanoi, minä käyn tuonne ja katson tuota suurta näkyä, miksi ei pensas pala poroksi. Se oli jumalallinen kohtaaminen. Ja Mooses tajusi, että nyt on Herra läsnä ja hän kuuli äänen, että heitä kengät pois jalastasi, sillä tämä paikka, jossa se seisot, on pyhä. Mä otan ihan muistista tämän kertomuksen ja Mooses varmasti, ihan niin kuin Pietari siellä Genesaretin järven rannalla tiesi epäonnistuneensa, Mooses tiesi, että hän on epäonnistunut. Kun Jumalan pyhyys ilmestyy, kun me tajuamme, että nyt on Jumala liikkeellä, niin se saa meidät pienelle paikalle. Mutta se on tavattoman tärkeää sen tähden, että se kohtaaminen Jumalan kanssa muodossa tai toisessa, me tajuamme, että nyt Jumala puhuu, nyt Jumalalla on asiaa, niin siitä tulee elämän käänteen tekevä kohta. Mä olen joskus saanut sellaista kokea rukouksessa, että mä olen tajunnut, että nyt on Jumala läsnä ihan erityisellä tavalla. Ja se saa nöyrälle paikalle. Se saa ihmisen kokemaan itsensä syntiseksi. Mutta Jumala ei ilmesty sen takia, että me voitaisiin vain niin kuin jotain sellaisia sensaatio-omaisia kokemuksia kokea tai muille kertoa. Toki hän näyttää ja kokemusta voi kertoa, mutta se ei ole tarkoitus. Jumala on jotakin ihan muuta mielessä. Niin hänellä oli Mooseksellekin. Otamme toisen esimerkin Jesajan kirjeessä. Profeetta Jesaja, 6. luku.
ensimmäinen jae. Kuningas Ussian kuolinvuotena minä näin Herran istuvan korkealla ja ylhäisellä istumella, ja hänen vaatteensa liepeet täyttivät temppelin. Serafit seisoivat hänen ympärillään, kullakin oli 6 siipeä, 2 he peittivät kasvonsa, 2 he peittivät jalkansa ja 2 he lensivät. Ja he huusivat toinen toisilleen ja sanoivat, Pyhä, pyhä, pyhä Herra Sebaot, kaikki maa on täynnä hänen kunniaansa. Jumalan kirkkaus täytti sen tilan ja Jesajan tietoisuuden. Ja hän koki, voi minä asun kansan keskellä, jolla on saastaiset huulet, ja minulla on itsellänikin saastaiset huulet. Mä olen puhunut niin paljon palturia. Sitä ei sanassa sanota, mutta niin hän varmaan ajatteli. Siinä oli myöskin tämä Jumalan kohtaaminen. Se tapahtui eri tavalla, mutta kuitenkin tärkeää oli, että Jumala kaikessa pyhyydessään oli läsnä. Sitten jos me ajatellaan toista profeettaa Hesekielia, Hesekielin kirjan 1. luvussa, 1. jae. 30. vuotena, 4. kuussa, kuukauden 5. päivänä, kun minä olin pakkosiirtolaisten joukossa Kebar-joen varrella, aukenivat taivaat ja minä näin Jumalan näkyjä. Kaikissa näissä 3 ja monessa muussa Raamatun tilanteessa, aivan Paavalia Damastoksen tietä myöten, niin oleellista oli se, että me tajutaan, että Jumala on suuri, hän on kaikki valtias, hän on ylivertainen, hän istuu valtaistuimellaan, tekee kaiken niin kuin tahtoo, eikä kukaan mahda sille mitään. Jopa Jumalan vastustajat palvelevat Jumalan suunnitelmia. Muistan, kun olin Hongkongissa, siellä oli Asian Outreach-järjestön perustaja, tohtori Kaufman. Mä tein hänestä haastattelun kauan sitten. Mä olin 30, mä olin juuri saanut tämän oman sisäisen kokemukseni. Ja siellä sitten juttelin tämän ikääntyvän harmaapäisen miehen kanssa. Ja sitten hänen silmänsä alkoivat palaa, kun hän kertoi ja sanoi, että minä sanon sinulle, että Jumala toimii Kiinassa, eikä maakaan mahda sille mitään. Sitten hän kertoi, miten maa on yhtenäisesti kiinan kielen, ja siitä on ollut hyötyä raamattujen painamisessa, ja nyt sitten sanaa voidaan levittää ja viedä Kiinan kansalle. Se oli silloin siihen aikaan. On tärkeää muistaa meidän tehtävissämme, että Jumala istuu valtaistuimellaan tänäkin päivänä. Näyttää sitten tuolla Helsingin kaduilla elämänmeno miltä hyvänsä, taikka missä päin maailmaa, niin me tiedämme, että Herra istuu valtaistuimellaan. Kerubit sanovat, että kaikki maa on täynnä hänen kunniaansa. Jos me katsomme ulos ja katsomme elämänmenoa tämän päivän Suomessa, niin ei näytä siltä, että Suomi olisi täynnä Jumalan kunniaa. Tässä on se hengellinen todellisuus, koska näkymätön maailma on todellinen ja Jumalan kirkkaus ja kunnia tulee erään kerran näkymään myöskin meidän todellisuudessamme. Hebrealaiskirjassa sanotaan, että emme tosin vielä näe kaikkea hänen jalkainsa alle alistetuksi. Mutta samalla se kirjoittaja oli hetkeä ennen sanonut, että Jumala on asettanut kaikki hänen, siis Kristuksen, jalkojen alle. Se meidän tietoisuus, ja se on ensimmäinen tärkeä osa tästä kolmiosaisesta näystä. Mä puhun kolmiosaisesta jumalallisesta näystä. Ja hän otsikkona sanoi se, että me tiedämme siitä, että Jumala on kaikki valtias, kaikki tapahtuu hänen suunnitelmiensa mukainen. Toinen on sitten näky tarpeesta ja 3 on näky tehtävästä. Näihin mä keskityn tämän toisen session aikana. Jos me ajattelemme sitä, että taivaallinen näky, se mitä opetuslapset olivat kokeneet, heidän mestarinsa oli ristiin naulittu, Pietari oli kieltänyt Jeesuksen, muut olivat ottaneet hatkat, menneet karkuun ja sitten olivat siellä vähän masentuneita, heillä oli vaikea uskoa, että Jeesuksen ylösnousut, kuitenkin he tarvitsivat sen henkilökohtaisen kokemisen ylösnouseen mestarin kanssa. Silti olivat rajalliset. Heidän kilpailuunsa. Tuossa tauon aikana joku kysyi, että mitä se tarkoittaa, että evankeliumia julistetaan kateudesta. Jos nyt ajatellaan, niin tämä kilpailu vaikuttaa sillä tavalla, että saa ihmisiä joskus tekemään myöskin sanan julistajia, niin että
ne ottavat sellaista roolia, jota Jumala ei ole heille tarkoittanut ihan kilpailun takia. Henkilökohtaiset motiivit voivat sekoittaa. Tai jossakin hengellisessä työssä näkee, että joku on näyttävämpi ja menestyvämpi työ, mutta Jumala on siihen asettanut jonkun henkilö. Jos joku lähtee siihen kateudesta kilpailemaan ja yrittää sysätä huomaamattomasti tätä toista syrjään, niin se on kateudesta toimimista ja sillä ei ole siunausta. Tällaiset motiivit oli jo opetuslapsilla. Pietari ja muut, he aina kilpailivat siitä, kuka heistä on suurin. Se on hyvin inhimillinen piirre. Mä oon leikillisesti sanonut, että ne jakoivat siellä jo mielessään Jumalan valtakunnan ministerin paikkoja. Pietari halusi olla pääministeri. Ja sitten vietiin mieheltä luulot pois. Kaikilta miehiltä, ei ainoastaan Pietarilta. Joku on vähän moittinut Pietaria, että se petti tai kielsi Jeesuksen. Missä ne muut olivat? Ei ne ollut edes näköpiirissä. Se oli siellä jossain kätköissä. Se oli ainut rohkea mies, mutta Jumalan valtakunnan työssä rohkeus yksin ei riitä. Me emme voi inhimillisillä voimillamme tehdä asioita. Sen tähden meidän tulee ymmärtää, että mitä paremmin me olemme tietoisia Jumalan valtasuuruudesta. Siitä, että hän on ja tekee kaiken niin kuin tahtoo. Eikä maakaan mahtanut sille mitään. Niin sen paremmin me voimme sitten sisäistää sen oman kutsumuksen ja jaksamme tehtävissämme. Kolmiosainen taivaallinen näky. Jeesuksesta sanotaan tässä 24. luku Luukkaassa, se jae 45. Silloin hän avasi heidän ymmärryksensä käsittämään kirjoitukset. Jos luet evankeliumeja, niin sä huomaat, kuinka kerta toisensa jälkeen sanotaan, tai tulee, siinä on asiayhteydestä selviää, että Jeesus aivan niin kuin koettelee opetuslapsia ja haluaa heidän avartuman ymmärtämään asioita laajemmin. Me olemme, niin kuin mä sanoin, että me ollaan sidottu tällaiseen paikalliseen kontekstiin ja me emme pysty näkemään kokonaisuuksia. Hyvin harvalla ihmisellä on tällaista helikopterin näkökykyä. Kun Jeesus ruokki tuhansia ihmisiä erämaassa, niin hän sanoi opetuslapsille, että antakaa te heille syötävää. No eihän meillä ole, ei meillä ole kuin muutama leipä ja kalanen. Ja jos oli pikkupoika, sillä oli sitten, kun ei niillä yhdessä tilanteessa ollut mitään opetuslapsilla. Jeesus koetteli heitä ja hän halusi avartaa heidän käsityksensä ymmärtämään Jumalan, Isän valtasuuruuden. Ja sitten kun hän otti ne opetuslasten antamat eväät ja mursi ne oli pienet eväät, ne piti vielä murtaa. Se on kuvainnollista. Moosesta murrettiin erämaassa, jotta hän ymmärtäisi, että inhimillisellä kyvyllä ei voida saada aikaan jumalallisia asioita. Pietari joutui pettymään itseensä. Me joudumme pettymään omavoimaisuudessamme ja näemme, että hengellistä työtä, pysyvää jälkeä ei voida saada aikaan ilman, että Jumala on uskonut meille se, mikä on taivaallista. Näky Jumalasta kaikkien olosuhteiden yli valtaistuimella. Se on lähtökohta siitä, että me jaksamme. Monella meistä on niin kapea käsitys Jeesuksesta, että me aivan niin kuin katsomme taivaallisia asioita avaimen reiästä. Meillä on hyvin pieni Jeesus ja hyvin rajattu näköpiiri. Muistatteko, kun pikkulapsena, mä tiedän, oletteko te tehnyt sitä, mutta ainakin silloin, kun oli joululahjoja, niin äiti kääri siellä oven takana, niin sitten me koitettiin katsella avaimen reiästä, että minkälaisia lahjoja siellä oli tarjolla, tai olisikohan tuo mulle. Me katselemme joskus kuin avaimen reiästä sitä, mitä Jumala on varattu, emmekä tajua, että hänen on taivas, hänen on maa, me olemme hänen, ja hän tekee asiat niin kuin tahtoo. Sen tähden meidän mielemme täytyy avartua ymmärtämään tilanne toisensa jälkeen. Se, mikä oli opetuslapsille tappio ja pettymys, olikin Jumalan maailmassa käänteen tekevä voitto. Hän riisui aseet
hallituksilta ja valloilta ja asetti ne julkisen häpeän alaiseksi näkymättömässä maailmassa. Inhimillisesti Kristuksen palvelustehtävä ja Jeesuksen seuraajat oli pantu hajalle, kun hänet ristiin naulittiin. Mutta jossain kirjoituksessa sanotaan, että jos hallitsijat olisivat tienneet, mitä he tekivät, eivät he olisi tehneet. Ja siinä yhteydessä, muistaakseni korintolaiskirjeessä, niin siinä se sanat sisältö tarkoittaa juuri myöskin näitä näkymättömiä maailmoja. Näkymätön ja se, mitä me näemme, ovat asioita, joissa me tarvitsemme laajaa näkökykyä. Me ymmärrämme, että Jumala on liikkeellä. Ajattelepa sellaista asiaa, että Jeesus syntyi. Kuinka monta vuotta kesti ennen kuin ihmiset tajusivat, ehkä eivät tajunneet koskaan, että maailman historian käännekohta oli alkanut. Pienet purot synnyttävät suuria jokia. Joku pieni tämmöinen palvelutehtävä, kun ollaan uskollisia siinä ja se on Jumalalta saatu tehtävä, se voi johtaa suuriin asioihin. Älä koskaan vähättele pienten alkujen päiviä. Sakarian kirjassa Serubaabelille sanotaan, onko se 4. luku, jotain, että pienten alkujen päiviä ei pidä vähätellä. Koska me emme koskaan tiedä, mitä on tuleva tapahtumaan. Ja sen tähden meidän tulee vaan varmistaa siitä. Multa usein kysytään, että onko tämä Jumalasta. Mä oon vaihtoehtojen, mulla oli kerran 8 vaihtoehtoa. Yksi niistä oli Espoossa, tulla sanajulistajaksi sinne Espoon helluntai-kirkolle. Ja mulla oli 8 vaihtoehtoa ja mä olin nollannut kaikki. Ja siinä olikin miettimistä, että mikä on Jumalan tahto. Jälkeenpäin selvisi, että se ratkaisu oli, mutta mä jouduin siinä oikein tosissaan rukoilemaan ja miettimään. Mä olen antanut semmoisen avaimen ja vinkin ja mä annan teille nyt. Jos haluat tietää, että mitä pitäisi tehdä, varmistu ensin, että onko sulla lepo sydämessä, onko se Jumalan tahto. Jos sä saat sen niin kuin selville, että asia on Jumalan tahto, kaikki muu asiat tuppaa järjestyy. Talous, kaikki järjestyy sitä myötä, kun sä vaan selvität ensin, että tässä on Jumala asialla. Se on sellainen käytännön neuvo. Opetuslasten tuli ymmärtää, että kaikki mitä oli tapahtunut Jeesuksen ristiin kuolemissa, hänen maanpäällinen tehtävänsä, sen jälkeiset ajat ja mitä on tulossa, oli tapahtunut kirjoitusten mukaan. Jos sä luet Raamatusta, niin täältä löytyy toistuvasti, että on kirjoitettu, oli kirjoitettu. Tämä tapahtui kirjoitusten mukaan, jonka Jumala säätää jonkun asian, niin se tapahtuu. Se ei aina tapahdu sillä tavalla, kun me ajattelemme, mutta joka tapauksessa se tapahtuu. Mä koitan edetä. Siis Jumala on kaikki valtias, se on se ensimmäinen asia. Toinen asia on, että koska oli kirjoitettu, Messiaan piti kärsimään ja kuoleman, niin sitten sen jälkeen sanotaan, että parannusten syntien anteeksi saamiseksi on saarnattava hänen nimessään kaikille kansoille, alkaen Jerusalemista. Siihen liittyy se voimalla varustaminen meidän omassa Jerusalemissamme, jotta me voimme jostain alkaa. Lähetystyö on sellainen asia, josta monet ajattelee muuten, että se on, kunhan me nyt ensin nämä omat nurkat evankelioidaan, lähdetään sitten vasta liikkeelle. Se on täydellinen väärinkäsitys. Kun Jeesus sanoi, että älkää lähtekö Jerusalemista ennen kuin teidät puetaan voimalla, niin ei se tarkoittanut, että pysykää loppuikäinen Jerusalemissa. Vaan se tarkoittaa sitä, että Jumala on osoittanut jotkut pysymään Jerusalemissa, toiset Juudeaan, kolmannet Samariaan ja sitten ihan maailman äärin asti. Se on niin kuin rinnakkain 4 tasoa, jotka kulkevat samanaikaisesti ja Jumala uskoo ja armoittaa sen mukaan, kuin mitä kullakin on tehtävä. Mutta nyt tässä on niin kuin tarkoitus, että meillä syntyy ei ainoastaan näky Jumalan valtasuuruudesta, vaan myöskin käsitys siitä, mikä on tarve. Mikä on maailman suurin tarve? Tässä maailmassa on paljon tarpeita. Me tarvitaan kylmässä maassa vaatteita ja katto pään päälle. Me tarvitaan koulutusta, me tarvitaan ruokaa, me tarvitaan kaikkia asioita.
Ja meillä on taipumusta sitten niin kuin ajatella, että tarve on suurin siellä, missä on suurin nälkä. Se on totta kyllä, siellä on inhimillinen tarve. Mutta suurin tarve on se, että ihminen hukkuu ilman evankeliumia pelastavasta Jeesuksesta, joka on meidän syntiemme sovittaja. Tämä Oswald J. Smith, johon mä viittasin kirjassaan, sanoi, että jos sun näkyisi lähetystyössä on jotain muuta kuin sitä, että sielut hukkuu, sun näkyisi ei kestä. Se ei ole riittävä. Inhimillinen auttaminen ja tarve, se on osa evankeliumia, holistista evankeliumia, että me autamme ihmisiä. Mutta suurin tarve on, että ihminen löytää sovinnon Jumalan kanssa. Se voit olla vaikka kuinka rikas, vaikka kuinka hyvinvoiva, ja ihmiset ajattelee, että toi ei tarvitse mitään. Mutta mitä se ihmistä hyödyttää, että vaikka hän omaksi voittaisi koko maailman, mutta saisi sielullensa tappion. Niin sanotaan sanassa. Maailmanlaajuinen tarve. Jumalalla on ollut sydämellään, taivaan Isällä on ollut sydämellään kaikki kansat ihan alun pitäen. Tätä ensimmäisen Mooseksen ensimmäisen kirjan 12. luvun alkujakeita, kun Jumala kutsui Abrahamin, niin sitä kutsutaan vanhan testamentin sellaiseksi lähetyskäskyksi tai lähetystekstiksi. Minä siunaan sinua ja sinun kauttasi, sinä tulet siunaukseksi ja sinun kauttasi tulevat kaikki kansat siunatuksi. Jos silloin Raamatun alkulehdillä Jumala oli mielessään kaikki kansat. Minkä tähden? Koska hän on luonut kaikki kunniaksensa. Ja niin kauan kun tässä maailmassa löytyy kansoja, tauolla joku kysyi, että kuinka paljon on tavoittamattomia kansanryhmiä, jotka ei ole kuullut evankeliumia, niitä on yli 6000. Onko se 6300 tai 6700, niitä tavoitetaan koko ajan, mutta yli 6000 niitä on. Ja mun henkilökohtainen käsitykseni on, ja on sen Raamatusta moneen kertaan ottanut ilmestyskirja 7. luku 9. jae, että kun se hetki on, jolloin me seisomme valtaistumme edessä, kaikki, jotka perille voittajina pääsemme, niin siellä on edustus kaikista kansoista, heimoista, sukukunnista, kieliryhmistä. Niin eihän se hetki voi toteutua, jos on vielä 6000 kansanryhmää tavoittamatta. Sen tähden mun elämäni, loppuelämän missio on toimia sen eteen, että näitä kansanryhmiä tavoitetaan ja siihen työhön valmennetaan. Se on yksi mun päämissioista. Koska mä haluan nähdä sen hetken, jolloin ollaan valtaistumme edessä ja saa kuulla ne sanat, että hyvin tehty, sinä hyvä ja uskollinen palvelija. Sen eteen kannattaa toimia. Suinkaan mitään lähetystyön muotoja väheksymättä, mutta se on mulle henkilökohtaisesti hyvin tärkeä. Äärimmäinen tarve. Matteuksen 13. luku 38. jae sanoo, että maailma on pelto. Jos me ajatellaan maanviljelijää, niin ei kukaan maanviljelijä on niin tyhmä, että se ottaisi säkillisen siemenjyviä ja kaataisi yhteen pellon nurkkaan. Ja kaikki muu jäisi viljelemättä, tai suurin osa jäisi viljelemättä. Kyllä hän pyrkii tasaisesti heittämällä tai nykykoneistolla niin kuin kattamaan koko sen pellon. Yksi suurimpia haasteita on, että me emme rajaannu siihen omaan ympäristöön ainoastaan, vaan ymmärrämme maailmanlaajuisen tarpeen, että se näkyy tarpeesta on maailmanlaajuinen. Jeesus kerta toisensa jälkeen halusi asettaa opetuslapset sen eteen. Katsokaa, nostakaa katseenne, katsokaa vainioita, kuinka ne ovat kypsyneet leikattaviksi. Näky tarpeesta. Se on olennainen osa jumalallista näkyä. Ei ainoastaan viihtyä siinä Jumalan läsnäolossa, niin kuin monien seurakuntien monet ihmiset viihtyvät Jumalan läsnäolossa, mikä sinänsä on hyvä juttu. Menevät kotiin ja unohtavat, tulevat sitten taas ja ei mitään ajatusta sen eteen, että on olemassa tarve, johon meidät on kutsuttu vastauksiksi. Tänään kun me oltiin mun vaimoni kanssa tuolla eräässä päivätilaisuudessa, niin hän kertoi, miten me kävimme Intiassa, Bangladesissa, Thaimaassa. Se taisi olla vuosi 79-80 vuoden vaihde. Siitä on jonkun verran aikaa. Ja kun hän tuli kotiin,
niin häneltä meinasi hukkua motivaatio. Hän rukoili, että Jumala, sä näet on tarpeen. Lähetä ihmisiä, lähetä tuo henkilö, se on lahjakas, lähetä tuo henkilö, se osaa puhua ja niin poispäin. Ja loppujen lopuksi sitten Pyhä Henki alkoi hänelle puhumaan tai puhuttelemaan ja sanoi, että sinä olet itse vastaus omiin rukouksiisi. On aika vaarallista, jos haluat elää mukavaa, huoletonta elämää, niin rukoilla lähetystyön puolesta, koska Jumala alkaa puhua sulle siitä tehtävästä. Jumala ei koskaan ilmesty sen takia, että meillä olisi hauskaa. Jumalan ilmestyminen voi rohkaista meitä, mutta Jumalan käänteen tekevä ilmestyminen meidän elämässämme on sen tähden, että hän haluaa näyttää tarpeen. Koska hän on kutsunut meidät ei ainoastaan itsemme varten, vaan myöskin hänen palvelijoikseen menemään ja tekemään se, mitä varten meidät on pelastettu. Meidän täytyy oikein katsella tätä maailman peltoa ja millä tavoin sitä voi katsoa. Sä näet uutisia, niin ota semmoiset silmälasit, jotka kertoo sulle maailman tarpeesta. Minkälainen on maailman tarve? Ensinnäkin pelastus on ydinkysymys. Ihmiselämän ydinkysymys on, että ihminen löytää Jeesuksen pelastajana. Se on lähtökohta. Maailman evankelioinen semmoinen 4 tärkeää kulmaa on se, että vain 11% arviolta tämän maailman ihmisistä tai kristityistä on tällaisia sitoutuneita uskovia. Ja sitten nimikristittyjä tästä kolmanneksesta, noin 1/3 on 33% on kristillistä tässä maailmassa, niin 22% on sellaisia, joilla on vain nimi, että ne on kristittyjä, niillä ei ole mitään henkilökohtaista kosketusta evankeliumiin. Ja sitten kun vähän laajennetaan, niin 27%, se tarkoittaa enemmän kuin 1/4 ihmisistä, ovat sellaisia, jotka eivät ole kristittyjä, mutta ne on kuitenkin kristityissä, nimikristityismaassa. Sellaisia on esimerkiksi tämän Suomen, täällä meidän keskuudessa asuvat muiden uskontojen edustajat. Ja sitten kun mennään 4. ryhmään, joka on kaikkein suurin, 40% ovat sellaisia ihmisiä, kansoja, jotka eivät ole kristittyjä ja joita ei ole koskaan evankelioitu. He eivät ole koskaan kuulleet sanomaa pelastavasta Jeesuksesta. Niitä löytyy maailmalta niin sanotun 1040 ikkunan piiristä. Jos jollekulle on tämä käsite outo, niin se tarkoittaa, kun meillä on leveys- ja pituusasteita, niin siinä kun lähdetään päivän tasajalta 10 astetta pohjoiseen, niin siitä sinne 40 asteeseen asti maailman kartalla, niin se kattaa semmoisen alueen, jossa on kaikkein eniten tavoittamattomia ihmisryhmiä. Se nyt ei ihan mene viivottimella, että esimerkiksi Indonesiasta löytyy 123 tavoittamatonta kansanryhmää. Ja ne ei ole mitään pikkuheimoja. Sundalaiset ovat sellainen kansanryhmä, jotka ovat yli 30 miljoonaa ihmistä. Ja heitä pidetään tavoittamattomina. Tosin siellä on 1000 kristittyjä, mutta se, että ne ovat suurin osa nimikristittyjä ja eivät vielä pysty evankelioimaan omia kansanryhmiään, niin silloin se heimo tai se kansanryhmä on tavoittamaton. Tavoittamattomina se määritelmä vaihtelee, mutta näin muistista vedettynä, niin se tarkoittaa sellaisia ihmisryhmiä, olkoon minkä suurisia hyvänsä, joiden keskuudessa ei ole uudesti syntyneitä uskovia, tai jos on, niin ne eivät vielä omilla resursseillaan pysty evankelioimaan heidän kansa-ihmisiään. Silloin he on tavoittamaton kansanryhmä. Itse olen siinä työssä mukana. Olen Raamattukoululla, käyn vuosittain useamminkin ja olen toiminut sen eteen, että näitä, joita on Jumala kutsunut, myöskin mahdollistetaan, että he voivat mennä. Siellä on tällä hetkellä 11 tavoittamattoman kansanryhmän keskuudessa ja ensimmäisiä uskoon tulleita on jo kastettu.
28 työntekijää on tuettu sinne. Ja tämä on tavattoman arvokasta työtä sen tähden, että kerran iankaikkisuudessa kohdataan niitä ihmisiä, joita ei olisi tavoitettu, jolle me olisi tehneet omaa osuuttamme sen eteen, että heitä tavoitetaan. Minkälainen on tämän maailman tarve? Tällä hetkellä, niin kuin mä sanoin, on noin 30% on kristittyjä, mutta tässä maailmassa on 7 miljardia ihmistä tällä hetkellä. Silloin kun me lähdettiin lähetystyöhön, siitä on jonkun verran aikaa, niin niitä oli joku alle 6 miljardia. Ihmiskunta lukumäärältään kasvaa. Ja tosiasia ihan tilastollisesti on, että suurin osa kristillisistä seurakunnista keskittyy omiin tarpeisiinsa. Mä oon kirjallisuusmies, niin kuin mä sanoin aikaisemmassa sessiossa, ja mä panin merkille sellaisen asian, että 95% hengellisestä kirjallisuudesta, jota julkaistaan, keskittyy uskovien tarpeisiin. Aivan muutama prosentti on sellaisia kirjoja, jotka todella tavoittavat niitä, jotka eivät ole uskosta osallisia. Mä luulen, että se on sama prosentti kaikkiin muuhunkin tämmöiseen mediatuotantoon. Ne keskittyy kristittyjen omiin intresseisiin ja tarpeisiin. Onneksi on olemassa myös toisenlaisia tavoittavaa niin kuin tällaista tuotantoa. Sitten jos me ajatellaan, niin tämä on jo jonkun verran vanhempi tilasto, mutta se kertoo suhdeluvut siinä, minkälaista suhdeluvusta on kysymys. Jos ajatellaan, että maailmalla on 22 050 tunnustuskuntaa, ihmiset kun ei sovi keskenään, niin syntyy aina uusia tunnustuskuntia. Niin sitten siellä on myöskin noin ainakin 4 miljoonaa niin sanottua täysiaikaista evankeliumijulistajaa. Ja mä muistan semmoisen tilaston, jossa sanotaan, että 100 kokoaikaista työntekijää kohden on 5, jotka lähtee lähetystyöhön. Se on sama suhdeluku kuin rahan käytössä. Ja sitten ihan marginaaliprosentti niistä keskittyy tavoittamattomien heimojen työhön. Tämä kertoo siitä tarpeesta. Ne on kuitenkin kaikkein suurimmat ihmisryhmät ja väkimäärät maailmalla, ja kristittyjen joukosta kaikkein vähiten on näitä kaikkein suurimpia ryhmiä tavoittamassa. Se puhuu tarpeesta. Me voimme katsella tilastoja, me voimme katsella asioita siitä tarven näkökulmasta, missä on suurin tarve. Toisaalta ei pidä masentua. Mä muistan, kun mä aloin tulla tietoiseksi tästä Jumalan kutsusta, ja mä sitten lähdin siihen tyyliin, että nyt mä lähden katselemaan maailmalle. Mä tykkäsin matkusta ja se ei ole mikään huono asia, mutta mä sitten ostin maailman ympäri matkan vaimoni kanssa. Mä menin näihin maihin, mä oikein Thaimaa ja Japani ja Taiwan, ja mä ajattelin, että missä mua tarvitaan. Palasin sieltä matkalta, niin mä masennuin. Nimittäin se tarve oli niin suuri, että mä tajusin, että mun voimavarani ja resurssini on pisara, ei edes pisaraa meressä, verrattuna siihen tarpeeseen. Ja mulla heräsi kysymys, mitä meikäläinen voi tehdä? Ei käytännössä yhtään mitään. Silloin mulla tuli syvä jano täyttyä Jumalan hengellä ja voimalla, koska oikeaan aikaan, oikeaan paikkaan, oikealla tavoin tehty lähestyminen saa aikaan tulosta. Sellaista tulosta, millä on kantavuutta iankaikkisuudessa. Siihen aikaan jo oli 2,5 miljoonaa kirkkorakennusta. 10 miljoonia. Tänä päivänä voisi varmaan sanoa, että olisiko 100 miljoonia tietokoneita, jos ei muuta niin kännyköitä. Ja 240 000 lähetyssaarnaista vain 26 000 keskittyi pioneerityöhön, siihen tavoittavaan työhön. Niin kuin mä sanoin, nämä luvut antaa semmoisen pienen käsityksen siitä, mistä on kysymys, mutta ne kuitenkin eivät ole välttämättä tarkkoja. Ja nyt sitten mä haluan kiiruhtaa eteenpäin. Meidän roolimme. Te
olette tämän julistajat. Kun Jeesus antoi lähetyskäskyn, menkää kaikkeen maailmaan, niin samalla hän sitten sanoi, että menkää ja julistakaa evankeliumia, kastakaa ja opettakaa. Niin se on aivan niin kuin semmoinen pyörä, jossa jatkuu se kiertokulku niin, että opetetaan niitä, jotka tulevat uskoon, menemään, julistamaan, kastamaan, opettamaan. Että se on semmoinen jatkuva, ihan niin kuin evankeliumin vankkurit, ne menee niin kuin vieriin eteenpäin. Mutta jos ne vankkurit jää paikalleen, niin me tiedämme, että siinä vaan ne sammaloituu. Liian paljon sammaloituneita uskovia tässä maailmassa. Evankeliumin muuttava voima itse kullekin pelastukseksi. Jos me ajattelemme sitten, mä vähän kiiruhdan, niin jae 49 sanoo, katso, minä lähetän teille sen, jonka minun isäni on luvannut, mutta te pysykää tässä kaupungissa, kunnes teidän päällenne puetaan voima korkeudesta. Hengelliseen työhön annetaan hengellinen varustus, ja jos me ajattelemme sitä, että meidät varustetaan, niin se on luonnollinen seuraus siitä, että meidät on kutsuttu. Voimalla korkeudesta. Nyt mä haluaisin siihen ottaa sellaisen käytännön esimerkin. Ajattelepa semmoista supisuomalaista punaista mökkiä, siinä on semmoinen 4-ruutuinen ikkuna. Ajattele sitä ikkunaa. Se on kuva sun elämästä ja mun elämästä. Se ensimmäinen ruutu on siinä se, minkä sinä tiedät itsestäsi, mihin sinä pystys. Ja sä ajattelet, kun jotkut puhuu toista, niin ne eivät tunne, mä oon tällainen. Se on se, mistä sä oot itse tietoinen. Se toinen ruutu on siellä, mille sä oot itse sokea, toiset näkee sinussa. Tässä sä oot hyvä, tää on vähän niin kuin semmoinen kehittämisen alue. Sitten on se kolmas ruutu, jossa voidaan ajatella, että sä olet yhtä mieltä ystäviesi kanssa, että tämä on se, mitä sä olet. Sä oot hyvä tässä ja huono tässä. Nämä 3 ruutua, sinä tai sun ystäväsi tiedosta, jotka tuntee sut. Sitten se 4. ruutu. Ja mä melkein sanoisin, että se on vähän isompikin kuin miltä se näyttää. Se on ne sinun kätketyt Jumalan mahdollisuudet. Sä et voi sitä kaivaa sieltä esiin. Se on sisäinen unelma siitä, mitä olisi hienoa, kun kävisi. Jumalan antama unelma sinun elämääsi. Ei koskaan liian myöhäistä alkaa unelmoimaan. Mä oikein kehottaisin, että ala unelmoimaan. Ja tee Jumalalle tilaa. Hän antaa valtasuuruutensa, sun tietoisuutesi niin kuin oikein tulla täytetyksi hänen valtasuuruudestaan. Ja myöskin tulla tietoiseksi siitä, mikä on tämä sun ympäristössä tarve. Sä tulet tietoiseksi kutsumuksesta. Ja sitten kun sä alat miettiä, että en minä osaa puhua niin kuin Mooses sanoi, minun kieleni on kankea. Kuitenkin sanotaan, että hän oli voimallinen sanassa ja teoissa. Mutta hänen luulot oli mennyt. Jumala sanoi, että kuka on tehnyt suun? Minä olen sinut luonut. Minä pystyn sinusta tekemään kansanjohtajan. Älä vähättele omia kykyjäsi. Anna Jumalalle tilaa sun elämäsi 4. ruudussa, että se tulee sieltä esiin. Että se ei ole enää vaan niin kuin silleen liimapaperilla peitetty ruutu, vaan kun sieltä tulee, niin sieltä avautuu kaunis, upea näköala. Ja sä tulet näkemään, mitä Jumala tekee sun elämässäsi. Ihmeellisiä asioita. Sellaisia, josta sulla oli vaan ehkä joku unelma. Ja kun sä oot uskollinen, ei tarvitse paljon lahjakkuuksia. Tarvitaan vain uskollista, kuulijasta mieltä ja menemistä. Menkää ja saarnatkaa ja kastakaa ja opettakaa. Se, että mikä meidän sitten elämämme kutsumus ja tehtävä on siinä varsinaisesti siinä suuressa kokonaisuudessa, niin se sitten aina paljastuu. Mutta sitä mukaan, kun meiltä löytyy uskollisuutta, niin Jumala avaa. Sä tulet näkemään, sä katsot taaksepäin elämääsi erään kerran. Siinä vaiheessa, kun sä päätit, että sä alistat itsesi Jumalan suunnitelmille, niin se suuren Jumalan näyttämä tarve, kun se tulee yhteen sun kuuliaisuutesi kanssa, niin sä tulet näkemään, miten hieno kudos sun elämästäsi on muotoutunut. Etkä sä valita niitä vaikeita hetkiä ja kokemuksia. Itse asiassa
Vaikeudet ovat vain kutsu etsiä Jumalan kasvoja ja hänen läsnäoloa ja hänen opastustaan. Ja sillä tavoin sä voit vahvistua sun kutsumuksessasi, sä voit päästä kasvamaan siinä, mitä Jumala on sun elämässä tarkoittanut. Jos oot saanut potkut, jos on vaikeuksia ympärillä, niin sä voit ajatella sitä Jumalan helikopterin näkökulmasta. Pyydät oikein Jumalan pyhä henkeä näyttämään sulle kokonaisuuden, että et ole niin kapeaksi rajattu niiden omien asioiden kanssa. Ja sä tulet näkemään, että Jumala on paljon suurempi kuin sä ikinä oot osannut edes kuvitella. Saakoon Jumala siunata teitä ja antaa näkyä, joka on jumalallinen näky. Hänen valtasuuruudestaan, ihmiskunnan tarpeesta ja sun omasta kutsumuksestasi.